kesämökki on aikakone. Nää paikat niinku todistaa, että maailmassa mikään ei muutu. Sama koskee tietysti myös paskalla käymistä ulkohuussissa. Sekään ei muutu. Ja siellä korostuu, kun täällä on hirveästi kaikkia niinku lehtiä vuosikymmenien takaa. Mikä on ihan mahtavaa, kun tänne tekee mieli tulla, vaikka jos kauhean hätäkään ihan vaan lukee näitä lehtiä. Esimerkiksi tää seura vuodelta 80, Armia Danny. Rohkea armi yksin maailmalle. Näitä herkkuja täällä tekee mieli vaan niinku lukee. Euroviisut, tylsyydet vaiko ei, huilumies on menossa Haagiin. Eli ihan sama meininki kuin nykyisinkin. Ja sitten tässä seurassa niinku kiinnitän ehkä huomioon se, että tää tuntuu vähän niinku seiska nykyisin. Esimerkiksi tässä, kattokaa. Seura on lahjoittanut Oulun Kärpille paitoja. Ja sit kuvataan poikia niinku aika vähispukeissa saunassa. Mitäs muuta täällä on? Mut tää on kyllä, tää on mun suosikki aina kun mä tuun vessaan. Mä oon lukenut tän jutun niinku monesti. Kuka tossa on? Tuntematon counter Jetsetin surujuhlassa. Maailmalla on tapahtunut ikäviä, nimittäin toi Studio 54 disco Nykissä on mennyt kiinni. Ne on jäänyt kiinni siitä, että se on vähän liian vahvoi huumeet myynnissä. Anteeksi, tässä sanotaan alkoholia. Mutta näissä kuvissa on Anne Pohtamo. Siis tiesittekö te, että Anne Pohtamo on ollut Studio 54 pailaamassa? Voi ei, tää lehti hajoo jo. Siis Anne Pohtamo, siis sehän on joku niinku raamattu mamma nykyisin. Täällä se niinku pailaa. Täällä käy Bianca Jagger, Sylvester Stallone, Liza Minnelli ja Suomen Anne Pohtamo. Mut valitettavastihan asia on niin, että täällä on myös ikäviä uutisia täällä seurassa. Tuliko pakolaisleireistä ikuisia? Uusi nälkäisten vyöry tulossa. Tää kuulostaa pelottavan tutulta. Ihan perseestä.